No niin, T-Polu Matti tässä taas, terve. Eli tässä katsellaan parhaillaan T-Polku Klubiin 2020 huhtikuun T-laatuja. Ja tota noin niin, Klubi on siis T-Polun tämmöinen T-tilauspalvelu, ja tota noin niin, meillä on joka kuu tietty määrä T-laatuja, ja niitä lähetetään sitten tilaajille, jotka on voinut hiukan valita, että minkä tyyppistä että ne haluaa vastaanottaa. Ja tota noin, niin kannattaa tsekata tuossa kuvauksessa alla ohjeet, jos haluaa lähteä Klubiin mukaan, että miten tämmöisiä hienoja T-laatuja voisi saada joka kuukausi suoraan kotiin. Ja tota noin, niin meillä oli tuossa nyt tähän huhtikuun setteihin, niin oli kaksi vihreät teetä jo, mitkä mä tosi esittelin aiemmissa videoissa, eli siellä oli kiinalaiset vihreät, maustamaton, sitten oli yksi japanilainen maustettu vihreä tee. Ja sitten kolmas tee, niin on tota noin, nyt on uulon teetä sitten luvassa, ja tota noin, niin, tässä on lehtiä, eli tota, nyt tässä Klubissa, niin tässä on näitä eri planeja, niin tota noin, ne vihreät teet meni sillä tavalla, että jos halusi vaaleet ja kevyt teetä, tai sitten sekoitusta, että sekä tummaa että vaaleet, niin, niin myös molempiin näihin planeihin meni ne vihreät. Ja nyt tämä taimaalainen uulongi, niin tämä menee pelkästään siihen pläniin, mikä on kevyet ja vaaleat teet, eli tätä ei sitten tule muille tota, tilaajille. Ja tota noin, niin, tosiaan Taimaasta, ja tämä on nyt tätä 2020 vuoden ihan alkuvuoden satoa, ja tämä on tämä Jinsuan lajikkeen tee, ja tota noin, niin, Jinsuan, eli se on siis kiinan kieltä, ja kääntyy, se on kultainen lilja on se käännös. Ja tota noin, niin se on ihan tämä teepensas lajike, mistä tämä on niin kuin poimittu. Eli teemaailmassa, samoin kuin vaikka viinimaailmassa on eri rypälelajikkeita, niin teemaailmassa on eri teepensas lajikkeita. Tai on se sitten kahvia, tai mitä se sitten ikinä onkaan, niin näissä, kun puhutaan tämmöisistä tuotantokasveista, niin löytyy erilaisia lajikkeita ympäri maapalloa ja samoin teessä. Ja nyt tämä Jinsuan lajike, niin tämä on tämän, itse asiassa niin Taiwanista alun perin oleva lajike, ja tota noin, niin, tai sieltä nyt sitä eniten käytetään. Ja, mutta sitten Taimaassa tuotetaan myös tämmöisiä uulongeja, ne on vähän niin kuin taiwanilaisten uulongien tyyppiin tuotettuja, että ne on tosi pallomaisia uulongeja. Ja tämä Jinsuan niin, tota noin, niin kultainen liljalajike, niin tämä ehkä tunnetaan aika paljon siitä, että tässä on semmoinen niin kermainen makku ja tuoksu. Ja tota noin, niin on ihan tosi suosittu tee niin kuin meillä, mitä me joka vuosi tätä on meidän valikoimassa. Ja tota noin, niin tämä on nyt tämän vuoden uusi versio sitten tästä. Tota, mä näytän tuossa noita T-lehteä, eli niin kuin sanoin, niin se on tämmöinen niin pallomainen uulongi, eli ne on tuommoisia vähän niin kuin pieniä helmiä, että olisiko niitä läpimitta ehkä vähän vajaa senttimetriä. Ja tota noin, niin, tota noin, tämä uulongi, eli se on nyt tämmöinen, niin kuin, tämä on tämmöinen vaalea uulongi, tarkoittaa sitä, että se on, sitä ei ole paahdettu kovin paljon, ja se on aika kevyt hapetteinen. Eli nämä uulongit noin niin kuin määritelmällisesti, niin ne, tota, ne on tämmöisiä osittain hapetettuja teelautoja, vihreä ja mustan teet välimaasto sitten jollain tavalla. Ja tota noin, niin, sitten ne on iso, usein suuri lehtisiä. Ja nyt tässä teessä, niin jokaisessa tämmöisessä yksittäisessä pallossa, niin siinä on itse asiassa useampi lehti sisällä. Ja tota, se on poimittu sitten T-kasvista niin, että siinä on se, tota, se uusi kasvu, kun se alkaa kasvaa, siihen muodostuu useita lehtiä, niin se poimitaan siltä, että siinä tulee kerrallaan ehkä 2-5 lehteä. Ja sitten jokainen niistä on tämmöinen yksi yksittäinen pallo. Ja mä voin tuosta vaikka vähän näyttää vaikka tuossa. Että noiden pallojen koot sitten vähän tuossa vaihtelee. Tuossa on nyt myös yksi vähän pienempi ja sitten yksi iso ja yksi vähän keskikokoinen. Ja tota noin, niin tuossa isommassa varmasti on niinku oksa ja sitten siinä oksassa on kiinni ehkä 3, 4 tai 5 lehteä. Ja nyt noin pienemmät, niin niissä sitten vaan sattumalta on tullut vähän vähemmän sitä. Että ehkä se oksa on siinä käsittelyä aikaa vähän katkenut tai jotain muuta. Ja 100-asteinen vesi. Puhdellaan ja lämmitetään tuossa vähän astioita ja... Ja niin kuin sanoin, niin tota, tämä on meillä aika suosittu tee, että meillä on tätä vaikka monena vuonna ollut jo putkeessa täältä ihan samalta tuottajalta. Ja ne tulee semmoiselta Mäsalong-nimiseltä vuorelta, mikä on Pohjois-Taimaassa. Chiang Rain provinssissa on se tota, vuori. Siellä on semmoinen historia, että ne teeviljelijät sillä vuorella, niin ne on kiinalaissukuisia. Ja tota, noin, niin sen takia sitten teeviljelyä siellä harjoittavat. Ja ja se pitää tuommoisen vähän kilahduksen, kun ne kuulat tuohon puttoon tuohon kannuun. Että eli se, tämä on tosi tiivis teetä, että tästä pienempikin määrä tai pieni kasa tuota riittää jo, koska se laajenee ihan hirveästi toi tee. Siitä taas tuosta hiukan. Näin. Eli 100-asteista vettä sitten vaan. Ja siinä se sitten lähtee hautumaan. Tuosta näyttää taas vähän lähempää, että miltä se näyttää, kun se sieltä lähtee hautumaan. Eli se pallo siellä, niin, tota noin, niin ne vähän tippu toilee ylös ja alas tuolla nesteessä, että miten sit niistä ilma vähän karkailee ja näin. Ja sitten tota niin tietysti sieltä lähtee sitä aromi lähtee heti hautumaan. Ja
se näkyy tämmöisen vähän niin kuin väreilynä tuossa nesteessä, kun niistä makuaineita alkaa irtoamaan niistä lehdistä. Ja tota, no, tästä toi väri, niin kuin mä sanoin, niin nämä oolongteet on osittain hapetettuja, eli et hapettaminen on se, mikä tekee vihreästä teelehdestä, kun se on tuoretta, niin tekee siitä mustaa teetä. Niin hapettaminen, se lehti, kun se siltä mekaanisesti rullataan, niin se rupeaa hapettua ja muuttuu tumman väriseksi. Ja näiden oolongien kanssa on niin, että se hapettaminen vaan keskeytetään kesken sitä prosessia jossain vaiheessa, niin sillä tavalla sitten saadaan sellainen tee, mikä on vähän niin kuin musta ja vihreä teen välimaasto jollain tavalla. Noin. Siellä sitten pikkuhiljaa purkautuu noi pallot ja nämä teet on sitten sellaisia, että sitten se sopiva hapettuneisuusaste on sitten saavutettu, niin sitten se kuumennetaan, se pysäyttää sen hapettumisen ja sitten sit se muokataan, tämän teen kohdalla se muokataan pallomaiseksi se lehti ja sitten kun se paahdetaan sitten kuivaksi, niin paahtamisessakin voidaan tehdä niin, että pelkkä semmoinen peruspaahto on vaan kun se kuivataan. Ja sitten jos halutaan tummempaa teetä, niin sitä voidaan paahtaa pidempään. Eli oolongeissa niin tummuutta voi tulla sekä siitä hapettamisesta että siitä paahtamisesta. Ja se on ihan tuottajasta kiinni, että miten se haluaa sen tehdä sen tuotteen. Ja niin aika tuommoinen niin vihertävän, kellertävän värinen tee siitä tulee. Tuommoista aika kalpeen näköistä. Ja, mä tuossa alussa unohdin, mun piti vähän tuoksutella nyt lehtiä. Eli ja siinä on, kyllä siinä niin kuin huomaa selvästi, niin kuin sanoin, niin tämä laike on siitä niin kuin kuuluisa, että siinä on tuommoinen niin kuin kerman tai maidon tuoksu. Ja se saadaan tässä laikkeessa, se muodostuu ihan tässä, itse tässä lehdessä, että sitä ei lisätä tähän teehen, tämä on ihan maustamaton tee. Ja kyllä se tässä ihan selvästi tässä kuivan lehden tuoksussa niin huomaa. Se on sellainen niin kuin raikkaan kukkaisen maitoinen, ehkä se on se yhdistelmä. Joo, se kukkaisuus ja se maitoisuus, ne vähän niin kuin on sinne pääteemat tavallaan. Joo, ja tässä paljassakin kyllä se maitoisuus yhä edelleen erottuu. Ja tätä teetä sitten, niin siitä on olemassa tämmöinen Milky Oolong-niminen tee, ja se on, niin kuin, se on hyvin usein, kun jos käytetään sitä Milky Oolong-nimeä, niin se on hyvin usein maustettu tee, että se on jollain maidon sävyisellä jutulla maustettu. Ja niitä tuotetaan pääasiassa Kiinassa taas niitä. Ja sitten taas tämä Jinsuan laike, mikä on tavallaan se niin kuin alkuperäinen juttu, niin nämä on enemmän tulee Taiwanista ja sitten nykyään myös Thaimaasta jossain määrin, mutta ehkä Taiwan on se kuuluisin näille. Tämä on niin kuin tavallaan sitten se alkuperäinen, mutta tätä ehkä, no jotkut haluaa tätä kutsua Milky Oolongiksi, mutta aika moni, jos teekauppa näitä myö vähän erikoisliike, niin kyllä ne yleensä viittaa tuohon lajikkeeseen pikemminkin kuin siihen, että se on maitoisen makuinen tai tuoksunen. Joo, sitten tämä tuoksu, niin siinä on sitä maitoisuutta selvästi vielä erotettavissa, mutta sitten maku, niin sitten tuo maku on niinku enemmän tämmöinen standardi, tämmöinen vaalea tai kevyt oolongi. Eli se maitoisuus ei ole sitten maus enää ihan niin selkeä. Kyllä se siinäkin, on se siinäkin olemassa. Mutta siinä tulee paljon enemmän esiin, tulee semmoista tosi rehevää kukkaisuutta, sitten semmoista niinku mineraalisia sävyjä, vaaleat puuta, se on aika jänteikäs. Sitten siinä tuntuu semmoista niinku sitä vaalean puun semmoista niinku semmoista mitä mä sanoisin, siinä on vähän semmoinen kuivattava sävy, semmoinen mineraalisuus. Ja voisi melkein sanoa niinku että se on niinku mausteinen hiukan, mutta ehkä ei siinä ole semmoista niinku perinteisen mausteen sävyä, mutta se on ehkä semmoinen niinku kuivan puinen tavallaan se maku. Ja sitten siinä on ne kukkaisuudet sit joukossa ja hiukan vegetaalisuut myös, että semmoista ehkä vihreästä niinku tutumpaa sävyä, niin myös sitä sit hiukan. Pistäisi tuossa nopeasti vielä toista haudutusta. Nämä oolongin lehdet on usein sellaisia, että on ne sitten minkä tyyppisiä oolongeja hyvänsä, niin usein näitä voi hauduttaa useita kertoja. Tuossa toi lehti on semmoista, kun se on kasvanut vähän isommaksi se lehti, niin siinä on maku, se on paksu ja siinä on maku paljon ja siitä ei saa sitä kaikkea makua niin kuin yhdellä haudutuksella. Et sen takia näitä oolongeja hyvin usein haudutetaan noissa pienillä teekannoilla, tehdään monta haudutusta niistä.
voisin tuosta vähän pitää tuota toista haudutusta hiukan, niin mä voisin samalla näyttää noita T-lehtiä tuosta hiukan, että miltä ne näyttää. Ja tosi tosi pitkä jälkimakku, että niinku yhä edelleen niinku toi maku on suus ihan tosi voimakas, että se ei tosissaan niinku nialasemalla niinku häviä yhtään mihinkään, että se säilyttyy tosi pitkään. Noin, mä otan vaikka tuosta noin lehdet ihan kaikki ulos. Ja tuossa nyt esimerkiksi on yksi, tää on varmaan niitä vähän isompia palloja ollut, mä luulen. Eli tota, siinä on oksa ja avataan vähän näitä lehtiä tästä. Siinä on oikein iso lehti. Siinä on kans isompi lehti. Näin, eli tässä pallossa näyttäisi olevan 1, 2, 3, 4. Neljä. No oikeastaan 5 avautunut lehteä ja sitten vielä tuonne pieni silmu sit vielä lisäksi. Noin sitä tuosta näyttää lähempää. Eli et, tota noin, niin siinä on oksa ja siinä on sitten ne siihen kiinni olevat lehdet. Eli tuolta ihan tuosta kuvan oikeasta reunasta, niin sieltä se poimija on sen katkassut. Ja tuossa kohtaa, kun se on noin paksu sit jo toi oksa, niin se, niillä on usein tota, poimijoilla on sormissa semmoiset leikkurit, mitkä laitetaan kiinni. Eli että tota noin, niin tähän näin käden taustapuoleen teipataan yleensä niihin hanskoihin semmoiset leikkurit. Ja sitten kun se poimii niitä lehtiä, niin se ottaa sitten niinku tällä tavalla kiinni ja sitten kääntää näin, että se leikkuri leikkaa sen tavallaan poikki. Eli näin, tämä on se ote, näin. Ja sitten tuossa kohtaa on se leikkuri, niin se leikkaa sen poikki. Että se on toi paksumpi oksa, niin tää, se on joskus jopa semmoinen melkein puinen. Ja sitä ei saa enää. Siltä kun vihreä teepoi mitä, niin se on vaan semmoinen nyppäsy, niin se irtoo, kun se on pieni lehti ja siinä ei ole tuota paksua oksaa, mutta näissä uulongeissa toi oksa voi olla sitten jo aika paksu, niin se sitten vaatii vähän enemmän tota noin, niin sit välineitä. Ja tuossa tässä lehdessä, niin tässä tuota hapettuneisuutta, niin sitä joskus jossain kohdin näkee tässä, että se on, katsotaan, jos mä tuosta löytäisin nopeasti jonkun kohdan. No tuossa nyt esimerkiksi on yksi. Olisiko sen sillä tavalla, että se voisi jopa nähdä tuossa kuvassa. Noin. Eli tuota, tuossa on tuo yksi lehti, minkä tuossa kärjessä näkyy vähän rusehtavaa sävyä. Niin tuota, noin, tai oikeastaan näissä tässä lehdessä noissa reunoissa. Niin se, toi, niin kuin, se ei ole tuonne vihreä, vaan siinä on vähän tuosta ruskeata. Niin niiltä osin tuo lehti, niin se on tuota, noin, hapettunut. Mutta tässä tuo hapettuneisuuden aste on hyvin matala tässä teessä. Että, tuota, eli tuota, noin, hyvin kevyesti tehty se hapetus. Että ne on halunnut säilyttää se aika vihreänä. Ja aika niin kuin massiivinen maku, että tässä on niin kuin voimakkuut ihan eri tavalla kuin vihreästeessä. Että niin kuin tosi suun täyttävä, siinä on sitä vähän sitä kermaa, kukkaisuutta, sitten semmoista jänteikästä puuta. Ja siitä tulee tosi semmoinen niin kuin pysyvä jälkimaku sitten tähän teehen. Että tavallaan niin kuin hienostunut, mutta myös roteva tee ja aika monipuolinen ja näin. Että ei se ihme, että nämä aika suosittuja teelaatuja. Semmoista, ensi kerta, se on moro.